basta, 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 era la liga. Vähän häkkiä vasta, vähän häkkiä. Aja läpi vaan, aja läpi vaan! Kiire polsta, kiire piiri, polsta pois! Ja se pääkää! Kynärpäällä päähän. Työnnä naamasta OP. Työnnä oikealla kädellä naamasta. Ei tule. Pää ylös, pää ulos vaan! Vasen käsi sinne sisäpuolelle. Päin ylös vaan ja aina mennä. Kontrolli sinne vasemmalle sitä hauista sisäpuolelta. Kontrolli sitä hauista vasemmalla kädellä. Näin on. Ait oikealla lyönti. Jopa underhooks put in häki sida. Banana. Teitä kovia lyöntiä. Kädet sisään, tappele kädet sisään. Hyvä, nyt sieltä. Ja 2 minuuttia jäljellä. Pentästä maksaa. Crossface oikealla kädellä. Hyvä sentinen, sitä tilaa. Ottelu hakkeaa ensimmäisessä erässä ennen täyttä aikaa ajassa 4